poikohan tässä live paikkakuvaa ja liuku tästä lumikasasta, mini lumikasasta, koska niin Suomen talvet on ihan peestä, niin ehkä pitäisi kokeilla kuitenkin liukut tästä. Vähän kovaa nää lumet. Kato vaan. Mä saan maailman ennätys. Jaksaks mä ton rikko? Oi. Vähän. Jaksaks mä ton rikko? Kyllä. Aha. Hyvä viina. Tai vodka. Kova. Ai. Onneksi tuli kypärä. Kyllä. Oikohan tässä liuku. Katsotaan, se ei sattu. Tilatkaa tämä minun. Ei! Että tosissas pelottavaa. Katsotaan. Ai! Persee! Oi! Voi tilatkaa tää! Tilatkaa oikeestaan! Noi tuli tommonen pieni sketsi, tommonen hauska, niin... Oikeestaan sattui ihan... Ai! -4°C. Tää on oikeesti. Mä vaihdin just mun kanavan nimeä. Se oli se... Mä unohdin koko kaavan kanavan nimeä. Te uon, mutta... Kuitenkin mä avaan, koska mä aina kuvaan. En välillä laivavideot, siis se paikkavideot. Niin tota... Ja tätä sketsin ihan muuten vaan tota... Sen takia, että... Tän kanavan niin... Niin, miksi mulla on valo päällä? Aha, no niin. Elikkä just no niin. No se oli... Kuitenkin sanon paikkakuvaajaksi. Kuitenkin tätä... Sitten aina kun mä kuvaan laivavideoita, niin mä sanon sitten ne... Että paikkakuvaaja ja ne laivat ja ne... Sanon sitten, että se oli paikkakuvaaja. Moro.